niin Suomen tervetaimin tuottaja. Tämä on tämmöinen uusi yhdistelmä. Meillä on neljä suomalaista yritystä tuottaa suomalaisia taimia suomalaisille viljelijöille ja puutarhoille. Ja etenkin haluttaisiin nyt tuota syksyn myyntiä vauhdittaa, että tuossa heinä-elokuun vaihteessa viljelijät innostuisivat nyt tekemään sitten mansikkaa. Mansikkaa, että satopotentiaali seuraavana keväänä olisi turvattu. Se antaisi hyvän kilpailukyvyn myös ulkolaisia taimia vastaan. Sillä tavalla ehkä markkinat tällä hetkellä on tasapainossa, että pystymme toimittamaan sitä tilauskantaa, mitä meitä vaaditaan, eli kuitenkin ulkolaiset toimittajat 85% suomalaisista mansikan taimista.